Jammers vastaus liiga Taksimartin parissa. Nyt me ollaan tosiaan täällä näin Konnasaarella ja tänään olisi tarkoitus testata sellaista, että kuinka paljon me pystytään hankimaan timanttia tämän koko striimin aikana. Ja taas meni tiukille, että alkoiko tasalta. Mä en tiedä, alkoiko tasalta. Varmaan alkoi nyt tasalta oikeesti, mutta voi olla, että sekunti myöhässä tai muuta sellaista. Mutta mä äsken avasin tämän maailman ja sit se ei auennu jostain syystä ja niin edespäin. Mutta tosiaan, tänään mennään hakkaamaan timanttia. Me ei oo hakkaamaan timanttia. Okei, mennään hakkaamaan timanttia. Mulla on täällä jotain ihmeellistä tehty. Mä en tiedä itse asiassa, miksi täällä on tollaista tehty, mutta okei. Mennään sitten timanttia hakkaamaan saman tien, niin tiedetään sitten, mitä oikein tapahtuu. Itse asiassa ennen sitä mä haluan kyllä korjata nyt ton jutun vielä ja sen jälkeen voidaan mennä. Mulla ei oo tällä hetkellä Fortune-pikkiä, niin mä en tiedä. Wow, mikä se oli? Ihminen liittyy jäseneksi vai upgradeas jäsenyyttä vai sillä vaan päivitty se vai what? Mä luulen, että sillä tuli kuukausi täyteen tyyli. Mahtavaa, että porukka tulee täyteen. Mikä sinä olet? Hui vitsi, mä säikäisin sua. Ei saa tolleen tulla säikyttelemään, mutta joka tapauksessa joo, mennään hakkaamaan sitä timanttia saman tien. Vähän harmittaa, mulla ei ole Fortune-pikkiä, mutta koska mulla ei ole täällä mitään, niin se on ihan niinku hyvä, että me sit hankitaan sellainen. Mulla ei ole yhtään levelikää, joten ihan turhaan mä sitä edes teen. Ja veikatkaa, kuinka paljon saan. Ja toinen kuukausi alkoi ihmisellä, mahtava kuulla. Nyt arvauksia chattiin, kuinka paljon timanttia ehditään saamaan yhden tunnin aikana. Ja tosiaan ideahan tähän lähti siitä, koska mä oon nähnyt aika monelta muiltakin, että näitä on tehty. Niin mä ajattelin, että mä haluan kokeilla tehdä tällaisen ihan suoraan livenä, koska yleensä porukat on tehnyt niitä silleen, että siitä on tullut vaan video. Ja video vähän sellainen, että ei siitä koskaan tiedä, kuin totuuden mukana se on. Ja mulle ei oo bukettiin mukana, voi elämä. Käydäs nopeasti tuolla. Sattuisiko sulle olemaan buketti vastaan tulija? Okei, ei oo. Okei, sinne mennään takaisin ylös. Takaisin ylös. Veikkauksia tulee sieltä vaikka kuinka paljon. Stäkki on aika yleinen, mitä siellä veikata. 3 stäkkiä, 100. Okei, teillä on suuret odotukset. Katsotaan pettyittekö mun saaliiseen, koska mulla tosiaan siis ei oo tällä hetkellä Silk Touchia eikä Fortune-pikkiä. Mulla on Fortune 1 jossain, mutta se on ihan kohta menossa hajalle. Me voidaan ottaa sen ja katsoa, että vedetään sen kanssa nyt jotain, jos niinku halutaan ja joo, mennään sitten tänne. Mun mielestä tuolla oli jossain ämpäri, mitä voidaan ottaa. Yli 64. Ja joo, pistäkää ihmeessä mieleen sit noit omiin veikkauksiin ja silleen, että jos olette täysin oikeassa, niin voitte taputtaa itteenne sit vaikka selkään ja olla silleen, että onneksi olkoon hienosti tehty tai silleen jotain. Ja katsotaan mitä tulee käymään. Eli lähdetään liikkeelle nyt siitä, mistä me lähdettiin liikkeelle, eli täältä. Ja laitetaan tuon noin nyt vettä ja sen jälkeen ei muuta kuin matkaan lähden ja katsotaan. Heittäkää muuten nyt saman tien myös veikkauksia, että kuinka on kestää, että löydetään ensimmäiset timantit, koska sekin on sellainen juttu, mikä saattaa olla, että siinä kestää hetki, joten katsotaan, eli mä löytän heti, en löytänyt ikävä kyllä. Mä luulen, että mä en tuu keräämään mitään muuta täältä kuin timantteja, koska en mä oikeastaan tarvi tällä hetkellä mitään muuta. 4 stäkkiä, 6 stäkkiä, 3 stäkkiä, ai vitsi, teillä on kyllä odotukset ovat ainakin korkealla, sanotaanko näin. Katsotaan, onko täällä timantteja? Hello, timantit! Ei ainakaan täällä näy tällä hetkellä. Op! Mä luulin, että mä tuhlaisin sen veden. Ups. Upsista. Ei ollut tarkoitus laittaa tolleen, mutta laitoin vahingossa. Mä en tiedä, miksi mulla on toikin noin sairaan kaukana. Otetaan sekin tähän näin lähemmäs, niin saa sen sit otettu myös numeronäppäimillä. Ja Katsotaan, löytyisikö täältä jotakin? Ei löydy. Okei, sit vaan jatketaan johonkin suuntaan ja katsotaan. Katsotaan, jos sieltä tosiaan jotain löytyisi. 20 minuuttia menee ensimmäiseen timanttiin. No ei kai nyt niin kauan mene. Toivottavasti ei ainakaan mene. Jos menee 20 minuuttia, niin se olisi vähän surullinen tilanne, mutta kohtaan sen näkee, että kuinka kauan menee. Ja jatketaan me tosiaan tänne suuntaan. No, come on, hakkaa sitä blokkia. Noi! Hei! Sieltä se löytyy! Kuka veikkaas 5,5 minuuttia, koska 5,5 minuuttia oli se, mitä meillä kesti. Joten otetaan nää kaikki. Mä nyt kerään nää kaikki tälleen. Me voidaan tehdä joskus uudestaan sellainen setti sitten, milloin mulla on Fortune mukana. Ai niin, mulla on se Fortune mukana. Voi vitsit. Se menee kyllä rikki kohta, mutta joka tapauksessa me voidaan kokeilla tosiaan tehdä joskus myöhemmin sit sellainen, että mulla on Fortune 3. Ja katsotaan, kuinka se sit muuttuu se tulos. Ja joo, mennään nyt tänne näin. Veikkasi 5 minuuttia. Nättiin. Hyvä Maiju, hyvä. Oikein veikattu. Suunnilleen tosiaan. Noin 5 minuuttia nyt on siitä, että alko. Mutta katsotaan, minne asti päästään ja mitä löydetään. Vai löydetäänkö yhtään mitään. Ja huutakaa sit hirveesti siellä niin chatissa, jos teidän mielestä on liian pimeitä tai jotain muuta sellaista. Pistäkää sinne, että hei, nyt on liian pimeitä tai jotain sellaista. Niin mä yritän sitten tosiaan soihtua ja käyttää enemmän ja tälleen. Et esimerkiksi nyttenkin mun pitää laittaa soihtua, jotta nähdään jotain.
Ja tota, joo, mä veikkasin 5 minuuttia, nättiin. Sitten vielä kun menee määrä oikein, niin kuule, siinä onkin sitten jo aika hyvin. Ja mulla ei ole lapiokaan mukana. Hyvin mä ainakin valmistauduin tähän, sanotaanko näin, että se on ainakin varmaa, että valmistelut tähän hommaan oli täydelliset. Periaatteessa me voitais kokeilla tehdä jotain sellaista sukellusmainaa, mistä mä en tiedä, onko se yhtään sen nopeampi, mutta se olisi sellainen tapa, miten sais niinku mentyä ainakin järkevämmin. Ja siis, katsotaas nytten, jatketaan tänne päin nytten ihan rauhassa vaan ja toivotaan, että täältä tulee jotain, niin mitä teet? Editän timantteja tää striimi. Tosiaan mä löysin jo muutamat, kuinkas muuta mä löysin? Mä löysin 4 tosiaan, että en ihan hirveesti, mutta muutama hassu kuitenkin. Ja tota, katsotaan, nyt mä vaan käytännössä, me voitais tehdä vaan silleen, mä vaan meen suoraan koko tunnin. Miettikää kuinka paljon siinä on tota niin menemistä, että mennään vaan tunti eteenpäin, mutta ei kai siinä. Bedrock vai Java? Pelataan Bedrockilla tällä hetkellä. Tosiaan joo, Messi pääsee, jos on Minekonna, eli Puppe, mikä sun se käyttäjänimi on, niin mä sit lisään sut kaveriksi, niin sit pääset sillä tavalla. Ja se olisi hyvä idea, jos sen kertoisit. Ja mun on pakko saman tien katsoa yksi juttu nytten nopeasti. Katsotaas nopeasti. Tuolta noin. Okei, nätti. Eli siis toisin sanoen, tervetuloa Ilmari King Konnaksi. En mä odottanut, että Ilmari oikeasti liittyy King Konnaksi, mutta nyt se näkee on liittynyt King Konnaksi, joten erittäin paljon tervetuloa. Sitten tulee varmaan kohta ilmoitus tuohon noin. Ja wow, siis mitä ihmettä oikeasti. Päivitettiin jäsenyys siis King Konnaksi. Mä äsken tsekkasin Ilmari vaan sitä, että kuinka päivää sulla on toi King Konna, jossa perut sen saman tien, niin oliko se 4 päivää tai jotain, mutta joka tapauksessa kun se King Onyxin liittyy, niin se tarkoittaa sitä, että hypet vaan chattiin, pistäkää hypet chattiin ja toivottakaa Ilmari tervetuloksi ja samalla voidaan miettiä sitä, että miksei tää mitään löydy ja miksei ilmoitusta tuu, niin sekin on toinen hyvä kysymys ja mä ajattelin, että kyllä se varmaan kohta sieltä tulee ponnahtaa YouTuben välillä vaan hidasta. Ei, kun tiedätkö mitä Ilmari? Ei vitsi, mä unohdin, ei toi tietenkään ilmoita mitään, koska toi on vaan päivitetty ränkki, totta, jos ei se ole uusi ränkki, niin silloin se ei kai ilmoita siitä. Mä ajattelin, että ei siitä ole mitään ilmoitusta, mutta joka tapauksessa tervetuloa tai siis mä en tiedä miksi te pitäisi sanoa, mutta joka tapauksessa mahtavaa nähdä, että liityit King Konnaksi ja joo, ei kai siinä, hehehe, Ilmari tietää. Puppe 235, hei, okei, okay, katsotaas, invited game, nyt mulla kestää hetken, mun pitää invaa lisää pelaajia, eli toisin sanoen, send invites, ei kun add real members. Hetkonen, tää onkin hankalampaa. Mitä tapahtuu? Niin mun pitää find friend, okei, okay, sillä tavalla. Puppe 235. Yes. Joo. Odottakaa sekunti, tästä ihan kokonaistunti näkeen tuu nyt, kun tulee tällaisia muita juttuja tähän näin. Mutta Puppe 235, katsotaan, etsitään sellaista henkilöä. Puppe 235, lisää ystävä. Noin, nyt mä lisäsin sut ystäväksi. Ystäväsuosikki, jotain, ok. Noin, mahtavaa. Nyt sä oot mun ystävä. Woo! Nättiä, sit sun mun pitäis löytää sut täältä ja sit mä pystyn invitea sut, jolloin nyt sun pitäis päästä tänne näin pelaamaan, jolloin kaikki on onnellisia ja loistavaa. Saanko modit? En mä modei jakele muuta kuin sellaisille ihmisille, silloin kun mä tarvin niitä. En tiedä milloin mä viimeksi oon antanut modit, koska ei tällä hetkellä tarvii modeja, koska mulla on siellä niin huippumodet tällä hetkellä hoitamassa hommia, että sinne ei tarvii yhtään tällä hetkellä lisää. Toisaalta modet saattaa olla vähän eri mieltä ite, mutta en tiedä mitä mieltä modet tällä hetkellä. Pitäisikö olla enemmän modeja vai ei? Ja katsotaas nyt. Miksi ei löytynyt yhtään timanttia? Mä oon nyt todella hämmentynyt, että ei löytynyt yhtään timanttia. Jos teillä on jotain pro-vinkkejä, mitä pystyy löytämään timanttia paremmin Bedrockissa, niin kertokaa ihmeessä. Mä katsoin mun toi pikki kuluu jo, mutta en mä usko, että se kuluu silti. Musta tuntuu, että täällä päin kuuluu vettä, joten mä menen sitä varten tänne päin. Katsotaan, tuleeko täällä vettä vai kuvittelenko mä vaan lähemmäs. Mennään koko ajan vettä. Nyt on todella lähellä, kuulostaa ainakin siltä, ja täältähän löytyy avoin paikka. Katsotaan, onko täällä mitään. Onko täällä yhtään timanttia. Ei täällä ainakaan. Olisiko täällä päin? Vitsit, nyt pakko löytää strip mine. Jep, no joo, se voisi olla ihan näyttää siltä, että se on hyvä idea, että tekee sille.
sille. Laitetaan tosta noin tolleen ja tolleen ja mennään sitten sinne päin katsomaan, että löytyykö täältä. Täältä Timattia, mä uskon näin korkeat löytyy, me ollaan vähän liian korkealla varmaan nyt siihen, että löytyisi mitään, mutta ei saa, että me hypätään tästä takas alas. Ja katsotaan, Timatti olisi voinut olla täällä jossain. Jossain. Laitetaan tonne yksi tollanen soihtu. Etkö ne? Ei soihtu pysty laittaa tonne. Okei, ei sit laita. Laitetaan sit tollanen ja sitten sen jälkeen noin. Ja katsotaan, jos sieltä tulisi jotain. Ja sitten toivotaan, että tää nyt jostain. Wow! Vitsit, noit tuli ja sairaasti noit gravelei tosta noin alas. Hyi, kauhean mä säikäni. Okei, ei ole ainakaan siellä mitään. Katsotaan, onko täällä jossain. Onko täällä missään mitään? Ei ainakaan tällä hetkellä. On Minekonna. Hei, jos sä oot Minekonna tosiaan, niin pääset messiin, jos niin kerrot sen pelinimen, niin sillä tavalla pääsee helpoiten mukaan, mutta eikö täällä oikeasti ollut yhtään niin mitään. Surullistahan se on, mutta ei kai sillä voi mitään. Me voitaisiin, jos mä olisin järkevä, niin ei mulla olisi puuta mukana. Okei, unohtakaa. Meidän tää valmistautuminen tähän koko juttu oli aika surkea, nimittäin niin nyt meidän pitäisi seuraavaksi löytää itsellemme puuta. Tai meidän pitää ehkä käydä hakea puuta, koska mulla ei tällä hetkellä oo sellaista. Niin tää oli ehkä vähän fail tää koko tunnin reissu tulee muuttumaan mielenkiintoiseksi, koska ei oo mitään mitä käyttää puuta ja silleen, niin voi harmi. Tossa on vaan tollasta. Jos siellä on joku pelissä tällä hetkellä mukana, niin pistäkää ihmeessä. Tai tuokaa ihmeessä, olisi kiva jos voisitte tuoda mulle vaikka puuta tai muuta sellaista. Mutta Nikke liittyy jäseneksi. Musta tuntuu, että Nikkekin oli vaan joku päivitetty jäsenyys todennäköisesti. Mutta tervetuloa tai mahtava nähdä, että säkin jatkat jäsenyyttä, koska siitä ei mitään ilmoitusta YouTubelle tullut. Joten nättiin. Mukava kuulla, että ihmisillä jäsenyydet jatkuu. Ja pääsikö tietokoneella? Tänne pääsee siis, jos sulla on tietokoneella Windows 10-versio, niin silloin sä pääset mukaan. Jos sulla on Java-versio, niin Java-versiolla ei ikävä kyllä pääse. Ja katsotaan nyt, onko täällä mitään. Sieltä tulee ainakin joku playeri tuomaan mulle ehkä toivottavasti jotain. Mutta vitsit, ei täällä kyllä missään näy. Ei näykään mitään chatissa jäsenyyksistä. Hyviä mä osaan puhuukin, mutta joo. Chatissa ei aina näy jäsenyyksiä. Silloin kun sä oot tollanen, mikä päivittyy, niin silloin se ei näy. Ja hitsit, siinä oli. Moi, sattuuko sulla ole puuta? Kiitos erittäin paljon puusta. Saan. Okei, aika paljon puuta. Siinä mä tarvisin kyllä koaliikin, mutta sitä mä voin kyllä, tai sitä mä saan itse kyllä mainattua, joten siinä mielessä ei ongelma. Mut se mitä mä halusin tehdä oli siis, että mä tein itselleni nyt jonkunnäköisen lapion, ja sit sen jälkeen voidaan tehdä noit soihtui nyt noista lopuista. Niin ehkä noin nyt riittää ainakin hetkeksi aikaa, ja katsotaan sitten, otetaan toi messiin, ja jatketaan meidän seikkailujamme sitten seuraaviin suuntiin, ja katsotaan, löytyykö mitään muuta. Pääseekö tonne vaan jäsenet? Tänne pääsee tosiaan vaan Minekonnat ja siitä ylöspäin, koska muuten taisi taas ihan täynnä ja sit siinä jos mitään järkeä taaskaan pelata, niin se on se suurin syy ja samalla myös se, että periaatteessa tää oli tarkoitus olla sellainen yksin pelipaikka, minne sit muutamat valitut pääsee mukaan, jotta sitten ei oo niin yksinäistä kuitenkaan. Pääseekö pleikkarilla? Pleikkarilla pitäisi päästä, kyllä. Kyllä. Jos sulla on siis, mä en oikein tiedä mikä käyttäjä pitää olla, mutta joku Xbox Live käyttäjä, riippuu taas mikä pleikkari varmaan on kyseessä, mutta kun ainakin nämä kaikki mun mielestä on yhdistetty Xbox käyttäjään tai johonkin tollaiseen, mutta en tosiaan ole täysin varma, että mikä käyttäjä täytyy olla, mutta vitsi, täältä löytyy kaikkea muuta kuin pelkästään tollasta, mutta, tai löytyy emeraldia kaikkeen, mutta ei timantteja, mikä on vähän surullista. Miten ei voi löytyä timantteja, tuolla päin kuuluu taas vettä, joten mennään sinne päin, ja katsotaan sieltä tosiaan löydettäisiin jotakin, please, olisiko siellä vaikka meillä ei jotain kivaa. No katsotaan nyt, näyttääkö se siltä, että täällä olisi mitään. Onks täällä mitään? Hallo, täällä on tosi pimeätä ainakin, jos ei mitään muuta. Ääkyy yksi timanttia, ei näy tossa ainakaan. Ja mennään tästä näin, tirtin takana on timanttia. Jaa, cool, nätti. En usko sua. Katsotaan täältä näin, ei mennä tonne ylös turhaan, eikä mennä kyllä tonnekaan ylös turhaan, otetaan tosta vaan toi yksi emeraldi varmaan. Emeraldi on ehkä yksi turhimmista asioista mainata, koska sitä tosiaan ei tarvis mainita, kun sitäkin löytää kyllä niin paljon paremmin muualtakin. Mutta näyttäisikö tää sellaiselta paikalta, missä voisi olla timantti, vai onko tää nyt sellainen paikka, että tää on ihan turha lähteä tänne näin menemään. Näyttäis vähän siltä, että täällä olisi pieni mahdollisuus olla jotain, ja voishan täällä olla, kyllä tää alkaa olla sitä korkeutta, että täällä saattaisi
timanttia olla, mutta vähän vahvasti näyttää siltä, että täällä tosiaan ei mitään timanttia ole, joka tarkoittaa sitä, että me jatketaan sit vaan tänne suuntaan ja katsotaan jos täältä löytyisi sitten meille jotain muuta. Ignore, mikä ignore? Mitä sä Ilmari sanoit? Mä en tiedä mitä sä oot sanonut, koska niin mä oon vähän niinku ignoran sen koko chatin tällä hetkellä, joten sitä vartenhan sitä voi kutsua sitten ignoraamiseksi varmaan. Okei, ei löydy mitään, ei niinku yhtään mitään, strip mainaa. No sitä mä taas tällä hetkellä teenkin. Sitä mä teen, ehkä se on paras vaan mennä silleen tässä kohtaa, koska tää on kuitenkin ehkä, en mä tiedä, siis kyllä oikeesti sit jos luolasta löytyy, niin kyllä sitä kannattaa tehdä, mutta on tää strip mainaaminen kuitenkin niinku ehkä järkevin idea siinä mielessä, että pääsen nyt ainakin eteenpäin tai tälleen, mutta joo, sitä me tässä tehdään. Täältä löytyy lisää jotain, olisiko täällä timanttia? Hello, ei ainakaan vielä. Otetaan toi itseasiassa tähän näin, laitetaan tohon noin tolla tavalla. Ja katsotaas. Flinko, sulla on lapio. Joo, mä tein lapion. Aivan niin mä voisin mennä läpi tosta noin vaan suoraan. Ootte muuten oikeassa, mutta ei ainakaan vielä löydy mitään. Mutta jatketaan tänne päin. Strip-mainaa. Koko ajan mä strip-mainaan. Tyypit, hei, haloo. Halo, ettekö te tiedä mitä on strip-mainaaminen vai mitä ihmettä? Mitä ihmettä mä en tiedä. En tiedä. Mutta joka tapauksessa ei ainakaan vielä löydy mitään, joten ei kai siinä. On myytti, että se on, niin, joo, on myytti, että dirtin vieressä on jotain orea aina, se pitää paikkansa. Se, että siinä on dirtti, ei tarkoita sitä, että siinä olisi jotain muuta, mutta saanko oikeudet tehdä jotain? Ai niin joo, Ilmarille ei vieläkään oikeuksia, koska se aina tuhoaa kaiken. Mä oon vähän pelottaa, että jos mä annan sulle oikeudet, niin sit sä tuhoat tuon paikan, mutta annetaan nyt sille oikeudet. Mistä mä saan annettu sille oikeudet? Katsotaan, settingseistä varmaan. Game, ei, members täältä. Täällä on Ilmarin vierailija. Hei, member. Annetaan sulle memberin. Noin. Nyt sä pystyt tekemään juttuja, niin toivottavasti se auttaa sitten. Milloin tulee lisää katsojan kaupunkia? Toi on hyvä kysymys. Varmasti jossain kohtaa mä sitä tuun tekemään. Mä lupasin, että mä tein tänä vuonna enemmän katsojan kaupunkia kuin viime vuonna. Viime vuonna mä tein 3 jaksoa, niin tänä vuonna pitäisi tehdä 4 jaksoa ja mä oon tehnyt nyt yhden, että en sitten tiedä. Miten voi olla, että mä en ole löytänyt yhtään timanttia? Me ollaan 20 minuuttia mainattu ja mä en ole löytänyt kuin yhden timantin vai? What? Mitä? Taisi yhden timantin esiintymä, anteeksi. Anteeksi, ne on kaksi eri asiaa. Mainatko vaan Timu? Joo, nyt on tarkoitus mainita pelkästään timanttia ja yrittää sellaisia löytää. No nyt löydettiin taas luolasto. Jos täälläkään luolastossa ei ole timanttia, niin sitten mä kyllä on tosi surullinen. Joten katsotaan, olisiko täällä timanttia. Jaa, tää menee vähän korkeaksi tänne päin. Joten tää oli ehkä vähän huono suunta lähtee, joo, niin olikin. Ja katsotaan sitten toinen suunta, mennään tänne päin. Ja katsotaan, niin kyllä on huono tuuri. No se ei pitää paikkaansa, sano mun nimi, niin saat 1 euron. En sano. Tai voin mä sanoa, en mä sano, koska sit kaikki alkaa sanoa, että sano mun nimi. Niin sit se ei olekaan kiva. Eiks niin? Katsotaan sitten. Laita aluksi 1 euro, niin sit mä varmasti katson superchatissa sanoa sun nimeä. Niinhän se toimii. Sit mä kerron, että tämä henkilö laittoi 1 euro, niin ei mun tarvi silloin sanoa sitä etukäteen, vaan sen voi tehdä tolleen. Olisiko täällä mitään? Mä luulen, että tää menee taas vähän liian korkeaksi. Me ollaan nyt tasolla 19. Ja täällä voisi olla jotain, mutta ei täälläkään ikävä kyllä oo yhtään mitään, joten voi vitsit! Voi juku! Sattuiskohan tuolla mun kaverilla olla nyt yhtään tortsia, koska mun loppuu nää tortsit nyt seuraavaksi. Onks lisää puuta? Kysytään sitä, ja täällä on jossain spideri. Mielenkiintoista. Löysin Timu omassurissa. Nättiin. Onks lisää puuta? Katsotaan. Onks tuolla puuta? Hello? Puuta? Puuta yhtään? Ei? Okei. Okay. Ei sitten. Meidän pitää lähteä siitä box oikeesti takaspäin, koska muuten niinku mä tarviin puuta. Tää tunnin mainaussessio nyt menee kyllä niinku niin typeräksi, että huhhuh, mut ei kai sillä voi yhtään mitään. Ei mulla oo, ei oo kellään puuta. Voi. Mistäs päin mä edes tulin? Mä tulin täältä päin. Okei, mennään tänne näin. Pääsikö puhelimella? Mun mielestä puhelimella pitäis päästä kans tänne, joten joo, pitäis kyllä onnistua sellainen. Se kuolee nälkää, eikä. Oliko se kuolemat? No, voi, sinne se kuolee, hehehe. No, sellaista sattuu. Olisiko kellään enchanttia? Mistäs me tultiin?
Mistäs me tultiin? En mä enää tiedä, mistä päin mä oon tullut nyt. Tää homma menee kyllä niin pieleen. Homma menee kyllä niin pieleen kuin olla ja voi, mutta ei saittaa. Se on niinku, välillä jutut menee pieleen, varsinkin kun kyseessä on live. Sanotaanko jostain video, niin kuuluisiko tässä kohtaa skipata aikaa ja olla silleen, että tuntia, ei mene tällä hetkellä. Ois pitänyt valmistella, tiedättekö sitä, hit to hard ground. Oho, hetkinen, tuolta me tultiin. Ja katsotaas nyt tollasta, ops, okei, okay, otetaan lisää. Klingon on eksynyt, en mä koskaan eksynyt, kyllä mä luulen ainakin tietäväni minne päin mä oon menossa. Tänne päin, mennään näin, niin päästään ehkä joku päivä kotiin päin. Ai että, mä luulen me ollaan aika nopeastikin muuten kotona. Joo, koneella ollaan tosiaan, jos joku sitä kysyy. Joten katsotaan sitten tonne päin. Joo, nähtiin. Vitsi, täällä on kyllä pitkiä nää tunnelit, mitä mä oon nyt tehnyt jo, joten se ei olekaan kiva juttu, mutta ei saa, että jos nyt niitty jäseneksi, tuleeko siitä se täyskuukaus? Kyllä tulee täyskuukaus. Ja itse asiassa, hei, taas voin mainita asiasta, joten jos esimerkiksi tänään liityt jäseneksi, niin se tarkoittaa sitä, että normaalisti sulla loppuisi 4.7. se jäsenyys, koska sä liityt 4.6. Mutta koska tosiaan mä tuun olemaan lomalla 15.6-15.7, niin toi sun jäsenyys tulee jatkumaan sitten yhden ekstra kuukauden siitä, ja itse asiassa se niinku loppuu kuitenkin sitten aikaisintaan tai viimeistään 30. Hetkonen, mä en tiedä, miten se viimeistään loppuu, mutta nyt mä en ajaksin, mutta joka tapauksessa sieltä tuli Joona, kun on laittanut 1 euron. No kiitos Joona, erittäin paljon eurosta arvostan erittäin paljon tätä elettä, että euro tuli sieltä, niin no niin, nyt mä sanoin sun nimeä, ole hyvä Joona, ole hyvä. Mutta joka tapauksessa, vitsit, nyt me kyllä mokattiin tää homma silleen, että meillä on nyt 3 timanttia, joten mitä mieltä olette? 4 timanttia ollaan saatu tähän mennessä, joten huimat 4 timanttia. Ja kerätäis täältä nyt tälleen ja heitetäis nyt, vitsit, mulla on niinku inventorikin ihan täys, joten voi vitsit, no niin, otetaan tästä nyt itsellemme yksi tollanen, jotta me voidaan laittaa niinku tohon noin tolla tavalla, sen jälkeen heitetään tästä näin kaikki noin tikuiksi, ja sen jälkeen tonne noin tosiaan heitetään tolla tavalla, näin, tosta noin, yes, mahtavaa, 4 timanttia nyt saatu tähän mennessä, ja otetaan täältä vielä lisää puuta, tuolla lisää puuta, niin pystytään sitten tekemään lisää juttuja, älkää kysy, miksi mun skini näyttää tuolta, se on vaan joku bugi ymmärtääkseni, ja otetaan noin nyt messiin, ja sitten ei muuta kuin jatketaan varmaan alaspäin, ja sieltä tulee lisää puuta, joten joo. Mitä sä teet? Mä kävin hakemaan puuta tosiaan, se oli se mitä mä nytten tein. Ja sitten ei muuta kuin takaisin alas. Ota kamaa mukaan sulkkereissa. En mä tiedä, onks mulla mukaan sulkkereita? Ei mulla taida olla, niin en mä voi sellaista silloin tehdä. Mutta lähetään nyt sit nyt välillä sit vaikka tänne suuntaan. Jos tää suunta olisi vaikka vähän suotuisampi, toi toinen suunta näytti todella surulliselta. Ja tinks mä nyt ollenkaan niitä tortseja? En tehnyt, Hyvin meni, mutta on mulla nyt niitä mukana, joten se on hyvä juttu. Ja sitten ei muuta kuin matkaan lähden ja katsotaan, minne me päädytään. Okei, mä en tiedä mitä toi tekee, mutta okei, se tuhos mun tortsi ainakin. Toivottavasti se ei nyt ala tuhoamaan niitä muita. Ja niin katsotaan nytten. Nyt me lähdetään taas tonne suuntaan, missä me äsken oltiin, joten ei lähdetä sinne suuntaan. Lähdetään tänne päin ja mä en tiedä, mitä tää nyt tapahtuu. Nyt loppu tollanen systeemi ja hei! Hei, Joona K liittyy chatkonnaksi, tervetuloa chatkonnaksi. Mä oon tänään uusia tyyppejä chatkonnana, tai yleisestikin vaan konnana. Ainakin mä kuvittelin, että se oli uusi tyyppi, vai katsoinko väärin? Ei, oli se uusi tyyppi. Noniin, tervetuloa chatkonnaksi. Mahtava nähdä sut liittyneenä nyt tänne näin, ja ei mennä tänne, koska toi on surkea paikka. Mennään tästä esimerkiksi tonne noin. Mennään tänne näin, ja katsotaan, mitä täältä löytyy, löytyykö mitään. Bedrock on huono. Okei, ikävä kuulla, että oot tota mieltä, mutta joo. Mä itekin pelaan enemmän javaa, mutta tosiaan toisinaan pelataan tätä, niin nyt pelataan tätä. Ja, ei ole löydetty siis oikeesti. Oop, mikä täällä on? Joku kunnon kuoppa. Mä en tiedä, onks Michael Korkel. Okei, moi Ilmari. Moi. Mä en tiedä, miksi kaikki tulee häiritsee. Sovitaanko, että ei häiritä toisia tai muuta? Mä joudun oikeesti poistamaan sit väkeä silleen, että ne ei häiritsis mua. Ja katsotaan nyt. Täällä onko yhtään timanttia? Näettekö te timantteja? Näettekö yhtään timanttia? En minäkään. Mä en ole koskaan sitä. Wow, okei. Se oli sitten.
Se oli sitten, kuule, voi, nyt loppu tollanen. Ilkeitä tyyppejä. Mutta joka tapauksessa jatketaan me nyt tänne näin ja katsotaan mitä täältä oikein tulee. Yhdistä pikit, mä voisin yhdistää mukaan, ei mulla oikein levelee varmaan siihen. Tai en mä tiedä, vaikka mulla olisi nyt jo levelit siihen, mutta mä voisin itse sen tehdä muuten. Toi on hyvä idea, mutta ai, mä jaksa lähteä nyt taas ylös. Jos mä nyt taas lähden ylös, niin se on vaan lisää aikaa tuhlataan sit siinä, joten mä en tiedä onks siinä järkeä. Joten katsotaan, päästäänkö me tonne noin nyt menemään. Päästään, katsotaan mitä täällä on. Hello, onks täällä mitään mielenkiintoista? Aha, täällä me ollaan oltu. Okei, mielenkiintoista. Ei kai siinä sitten, sit me jatketaan tänne päin. Ja katsotaan jos täältä tulisi jotain järkevää. Nyt kun mä kävin tuolla ylhäällä, mä olisin voinut samalta ja itselleni jutun, mutta enpä tehnyt, joten hupsista. Mutta mennään nyt tällä ja toivotaan, että täältä löytyisi jossain kohtaa edes jotakin, koska jos ei löydy yhtään niinku mitään, niin se on oikeasti ehkä uusi ennätys mulla, että ei löydy yhtään mitään. Katsotaan, onko täällä jossain jotain. Olisiko täällä timanttia? Täällä on varmaan käyty, tai ainakin näyttää sellaisessa paikalla, missä joku olisi ainakin käynyt. Joten ehkä tää on vähän turha siinä tapauksessa täällä mennä. Tuolla on itseasiassa joku tolppa, joten joo, tää on joku paikka, missä ihmiset on ollut ennenkin, joten sit tää on vähän huono paikka jatkaa. Jatketaan tänne sitten siinä tapauksessa. Kulutaan ensin toi pikki loppu ja sitten yhdistän. No kun se toinen pikki on ihan loppu, kato, se toinen pikki on ihan loppu, niin toisaalta se voisi yhdistää nyt jo, niin se voisi olla ihan järkevä idea, mutta katsotaan, onko täällä jotain. Ei näytä siltä. Hello, onko täällä mitään? Ei täällä ole mitään muuta kuin täällä on vaan kaikki muut käynyt jo. Tää on vähän paha, kun täällä on joka puolella käyty jo, niin totta kai, niin silloin täältä on kaikki timantit myös lähtenyt, mutta kyllä me täältä vielä timantteja löydetään. Yksi alemmas pitää mennä varmaan, niin se on varmaan parempi. Mikä on teidän suosikkikorkeus, miltä mainatte? Yleensä noi on sellaisia, korkeudet, mitä mainataan, on 11, 10 tai 12. Mutta lisätään sitten tuolta taas uusi tyyppi. Mikäs sun nimi oli? Emil Sarjo. Okei. Find friend. Emil Sarjo. Noin. Katsotaan löytyykö. Tarkasti pelaa tunnus. Sellaista ei löydy sellaista nimeä. Kirjoitinko mä sen jotenkin väärin? En. Mä kirjoitin sen oikein. Sarjo. Mä en löydy ton nimistä käyttäjää ei löydy. Joten sun pitää kertoa, että onko sulla joku muu käyttäjänimi siinä tai jotain. Koska toi ainakin näytti, että se ei ole mikään käyttäjä. Mutta joo, siis miten voi olla, että on löytänyt niinku 3-4 timanttia vaan? Todella hämmentävää, mutta ei kai siinä. Ilmari 7 taas paikalla, mahtavaa. Mahtavaa. 7 on siis korkeus, mitä Ilmari käyttää. Hyvä. Vai 77? Kumpi? 77 ja 7 vai? Voi olla. Noniin, timanttia, missä sinua on? Miten voi olla, että ei ole timanttia löytynyt ollenkaan? Kuka veikkasi, että löydetään 3 timanttia? Se on nyt tällä hetkellä lähimpänä. Siis tällä hetkellä siis tilannehan on se, että me ollaan löydetty 4 timanttia, mitä mulle itse asiassa enää edes oo. Ja jos me nyt tosiaan niinku jatketaan samaan tahtiin tätä hommaa, niin yhteensä me löydetään 8 timanttia. Miettikää, 8 timanttia. Millä logiikalla me löydetään vaan 8 timanttia? Niin se on hyvä kysymys. En mä halua tollasta mennä, kun toi on ärsyttävää. Ärsyttävää, kun se menee tolleen. Mutta joo. Mä olen löytänyt enemmän emeraldeja varmaan kuin timantteita reissun aikana, joten se on niinku, se kertoo jo paljon. Paljon tällä hetkellä. Joku huutaa mun nimeä. No mitä kuvaa? Veikkasin 7 timanttia, oikeesti veikkasit sä 7 timanttia, ai vitsit, mun chatti ei toimi. Toimii se ainakin, sä pystyt laittaa viestiä, niin en mä näe ne, joten se on varmaan tärkeintä tässä kohtaa. Ehkä toisaalta kyllä mä ymmärrän, että haluu nähdä chatin, mutta toivotaan, että se saadaan toimimaan. Katsotaan sitten, mennään tänne päin, täällä ei ole mitään, entäs täällä päin, ei, vitsit kun tässä ei pysty laittamaan offhandiin tortsi, niin se on ikävää. Mitä se sanoo, muistatko kun murhasit mut, mun mielestä sanoo silleen, muistan, jatkoilla aina tapahtuu, sanotaanko mielenkiintoista, sä et löydä enää timantteja, älä huoli, jep, sepä se. Katsotaan mitä tulee käymään. Siinä 5 timanttia. En mä tarvi sun timantteja,
ei se toimi ihan silleen. Haluanko mä laisin siltä 5 timanttia, niin ei se ole sama asia, kun nyt ollaan etsimässä timantteja, se on se koko pointti. Se on se koko pointti. Ja hei, Joona K, upgrade sitten sen diskokonnaksi. Mahtavana disko, että liityi diskokonnaksi. Se tarkoittaa sitä, että sä pääset jatkoille höpöttämään sitten meidän kanssa. Sitten kun tosiaan jatkot alkavat. Jatkot tosiaan tapahtuu aina streamin jälkeen. Ja kestää noin 1,5–2 tuntia. Välillä venähtää, välillä pidetään vähän lyhyempänä. Ja mutta yleisesti 1,5–2 tuntia ne kestää. Pääseks tonne miten? Tosiaan jos Minekonnaks liittyy ja sit sulla on Windows 10 versiolla itelläs tää peli, niin silloin pitäis päästä. Tai sitten tosiaan kännykällä tai Xbox tai... No siis kaikilla millä pääset jonnekin multiplayer-osioihin, niin niillä pitäis päästä. Ymmärtääkseni Mini on Emil. Okei, kokeillaan sellas sitten. Settings, mistäs me löydetään? Katsotaan members, find friend. Mikä Mini on Emil? Niinku Minion. Totta, Emil. Noin, katsotaan, etsitään. Tarkista pelaajatunnus, yritetään hakea uudestaan. Minion Emil. Oliko se Minion Emil? Oli. Ikävä kyllä mä löydän sellaisellakaan nimellä mitään. Hetkonen. Mikä juttu? En ymmärrä. Jos joku muu löytää, niin kertokaa ihmeessä sitten mulle, että löysitte. Ja se auttaisi asiaa. Auttaisi asiaa aika paljonkin. Ja en voi lähettää viestiä, ikävä kuulee, jos et voi lähettää viestiä, mutta ainakin nyt sä pystyit lähettämään, ja mä sain sen viestin. Ja katsotaan nyt, vitsi, täällä on joku nyt mun edellä tällä hetkellä, tääkin on yksi juttu, että jos me nyt mainallaan täällä, ja täällä on tyypi edellä viemässä kaikki niin timantit, niin sekin on sit vähän vaikeuttaa sitä asiaa, että löytää timantteja, mutta en mä usko, että toi oli edellä etsimässä tai viemässä mun timantteja, mutta silti on se mahdollisuus siihen. Joten joo. Mun nimi on Pakkari. No mä kokeilen sen sit lisätä. Katsotaan. Settings. Members. Find friend. Katsotaan. Pakkari. Sanoit se niin? Mun mielestä sanoit silleen. Vai joo. Pakkari. Katsotaan. Sellainen löytyy. Hyvä. Mä lisään sut jos sä pääset sit messiin. Ja laitetaan tosta noin. Ok. Noin. Ok, Pakkari on nyt ystäväsi, jes, nätti. Selkeytetään sitä, että näin laitetaan invite, niin nyt sun pitäisi päästä tänne tosiaan mukaan peleihin, niin se on hyvä juttu. Etsitään, voisko jostain löytyy jotain, täältä löytyy, oho, hetkonen, tässä on niinku ihan vieressä menetään. Ja toi kaverilla on timantti, täh, saanko mä kysyä mitä sä oot tehnyt? En mä ymmärrä, onks toi niinku nyt vienyt multa jostain tästä ne timantteja, en mä tiedä, mut näyttäis vähän siltä, että voi olla. Noilla on joku tyyli X-ray ja ne menee koko ajan mun edessä, niin ei ihme, ettei löydy, mitään. No joo, en mä usko, että se on oikeesti sellainen, että niillä on X-ray, mut kuitenkin tuli vaan mieleen, että se olisi kunnon trolli, että toinen menee siinä niin koko ajan edessä ja vie kaikki timantit. Mut katsotaan sitten. Ei löydy. Kertokaa kuinka monta tesit ootte löytänyt, kun jos täällä on muita ollut pelaamassa, niin kuinka paljon ne löytää, olisi kiva tietää. Mä odotin itse siis, että mä löytäisin joku sellainen ehkä, sanotaanko joku 40 luokkaa oli sellainen, mitä mä olisin veikannut, että löytyy. Mut nyt ei ainakaan vielä löytynyt mitään. Ja jännää juttu kanssa se, että mä en ole löytänyt mun mielestä vielä oikein ollenkaan tunneleitakaan tai sellaisia niinku isompia, koska mä olisin luullut, että täällä kuitenkin olisi sellaisia. Jonkun verrankin. Mä olisin voinut olla itse asiassa järkevä ja mennä jopa teleporttaamaan niinku tuolta noin jonnekin toiseen paikkaan, missä ei oltais ollaan mainattu niin paljon, mutta ehkä se ei ole tarpeellista kuitenkaan tässä kohtaa. Mutta mennään tänne päin ja katsotaan miten tulee käymään. Mitä ei löydy? Niin siis mä en ymmärrä, mitään ei löydy. Miten voi olla? Ei 40 todellakaan. Miten niin ei 40 todellakaan? Yleensä tunnissa ajattelin löytää aika paljonkin, mutta nyt on jotenkin todella heikkoa suorittamista. Ja voi vitsi, tästä tulee koko ajan eteen. Eteen vaan lisää näitä! Mä en haluis näitä nyt eteen, koska nää pitää aina mainata kaikki tälle vaikka kuin paljon, niin tässä kestää vaikka kuinka paljon. Joten katsotaas nytten, please. Antakaa mun mennä tästä läpi itse. Ei sitten, kattokaa, kuinka paljon teitä oikein on. Teitä on ja sairaasti. Sairaasti. No niin, come on, vieläks teitä on graveli. Kattokaa tätä gravelin määrää ihan oikeesti. No niin, nyt me päästään menemään. Loistavaa.
paljonko jäsenyys maksaa. Siellä on monta eri vaihtoehtoa. Siellä on 2 €, sieltä löytyy 5 €, sieltä löytyy 10 €, 25 €, 5 € ja 10 € ne yleisimmät. Tosiaan vitosella pääsee käytännössä kaikkiin minipeleihin ja tuonne Rockettiin pelaamaan mun kanssa. Sitten taas siitä 10 €, niin siitä saa sen hyödyn, että pääsee tosiaan sitten tänne maailmaan pelaamaan survivalia. Ja joo, se 5 € se diskokonna, niin siitä tosiaan saa sen, että pääsee sitten jatkoille messiin, ja se 2 € on vaan sellainen, että siitä saa tosiaan sen nimen tuonne kuvaukseen, ja saa sitten noin kaikki edut tuossa chatissa itselleen voimaan. Mutta joo, tunnissa löydän itse yleensä 20 timanttia. Jep, joo, kyllä, jos olette kattonut mun niin sen timanttimainaustutoriali, niin sanotaanko, että siinä löydettiin vähän enemmän kuin 3 timanttia, joten voi olla, että mun pitäisi katsoa se uudestaan, niin ehkä mä oppisin itsekin löytämään timanttia lisää, ja katsotaan sitten, onko täällä mitään. Ei näy missään mitään. Voi, katsotaan, onko täällä. Ei, ainakaan vielä, ops. Täällä jossain, ei. Okei, täällä olisi nyt ainakin avointa ja täällä voisi periaatteessa olla. Vitsi, mä pelästin jossain kuuluu joku hassu ääni, mutta ei sieltä kuulunut mitään. Mun loppuu kohta muuten kanssa näköjään ruokaa, joten sekin on kiva. Sekin on tosi kiva juttu. Otetaan toi nyt tosta ja katsotaan. Onks täällä nyt mitään? Ei, okei. Ja oliks täällä missään mitään? Näyttäisi siltä, että ei ainakaan vielä. Täällä voisi olla kyllä. Jos täällä ei ole mitään, niin sit on kyllä todella huono luolasto kyseessä, kun ei missään ole mitään. Nyt on sellainen paikka, missä voisi todellakin olla timanttia, mutta toikin näyttää, että tuolla ei missään oikein näkynyt. Ei nyt ainakaan ylhäällä ole, mä en tiedä miksi mä sinne päin. Kato jo, hups, oho, se just lähti pois mun vesi, joten se paljon surullista. Katsotaan siellä missään, ei ainakaan vielä näy. Katsotaan, mennä tänne ylöspäin. Hups, okei, katsotaan, onko siellä jossain vapaa, ei, hups, mä menisin hypätä suoraan tonne alas, niin se olisi ollut tosi kiva juttu, että olisin hypänyt suoraan alas, katsotaan tosta näin, hakataan noin, niin päästään tänne näin, katsotaan, onko täällä, ei näy, ja tää on vähän liian korkealla nyt jo, että täällä mitään olisi, joten voi vitsit, okei, tänne päin, tästä näin, juostaan tänne päin, ja katsotaan, näkyykö täällä näin, jotain mielenkiintoista, ei. Ei ainakaan vielä. Jatketaan matkaa tänne päin. Toivotaan, että täällä nyt ainakin tulisi sitten jotakin. Ei täälläkään kyllä näy. Miten voi olla, että kaikki nämä mainit on ihan täysin tyhjiä? Sitä mä en ymmärrä, koska kuitenkin niinku, kyllä nyt täällä yleensä on vaikka kuinka paljon timanttia, mutta nyt ei ole yhtään. Tossa oli timanttia, missä kohtaa oli timanttia? En usko, että oli timanttia, ikävä kyllä. Ikävä kyllä, oisit hypännyt. Niin, oisit sitä voinut hypätä. Katsotaas nytten. Please, löytäkää timanttia mulle. Tarkoitus oli, että mä olisin saanut tosiaan niinku full timantti gearit nytten niinku tästä näin tän reissun aikana. Sitä varten, että siinä mä saisin vähän tosiaan kivemmin tehty kaikki juttuja ja muuta tällaista, mutta näköjään se ei ole mikään juttu, että voi löytää timantteja. Kato taakse, siinä oli timanttia. En mä nyt usko, että siinä oli timanttia, jos vaan yksi tyyppi sanoi, että oli timanttia. Ja katsotaan sitten, mulla ei oo muuten yhtään kuolia tällä hetkellä, tuolla olisi ollut kuolia, joten haetaan sitä. Ja koska, ops, mä heitin sit just tikut pois. Heitäis tosta noin roskaa tolla tavalla, niin saadaan tosiaan hiukan lisää taas näitä, jotta sitten meillä olisi vähän parempi tilanne. Ja lehmä, okei, hyvä. Jos timanttia lähtee etsimään, sitä ei löydä. Jep, joo, toi on kyllä totta. Ja mulla on tuolla tällä hetkellä edellä menee siis tollanen tyyppi, joka niinku hakee kaikki mun timantit, niin sekin toki vaikuttaa. Kattokaa nyt, siellä tällä hetkellä se vaan menee, niin se on vähän ikävä juttu, että jos sieltä löytyy jotain timantteja tai jotain tollasia isompia paikkoja, niin sitten se ehtii käydä hakemassa ne mua ennen, joten ei kai siinä, sellaista se on, kun pelaa multiplayer-serverillä, sanotaanko näin. Tämän takia tosiaan tänne ei pääse yhtään tätä enempää väkeä, koska sitten täällä olisi 100 tyyppiä vetämässä täällä näin mun edellä ja ympärillä kauheasti vaan mainaamassa, niin joo. Kyllä. Mulla on 3 HP:ta. Voi ei, ikävä kuulla. Älä nyt mene vaan kuolemaan, koska se ei olisi kauhean kiva. Se ei olisi kauhean kiva juttu, mutta katsotaan. Siis, tää on ihan huono paikka, missä mainaan. Jep, samaa mieltä kuvaaja. Tää on nyt jotenkin todella surkea paikka. Niin mä en oikein ymmärrä, mitä tää on mahdollista, että voi olla,
voi olla näin pitkään löytämättä jotain. Mä en ole varmaan koskaan ollut näin pitkään löytämättä yhtään mitään. Joten, joo, mene kauemmas näiltä mainilta. No sitä mä oon koko ajan tekemässä, mä oon menossa koko ajan kauemmas. En mä tällä hetkellä mitään ympyrää kai toivottavasti ainakaan tee. Mulla ei yhtään haju. Eikö tuolla mä näen koko ajan, missä mun X-t ja Y-t on, mutta silti. Ei vaan osu silmään. Ei vaan osu silmään tai hakkuun yhtään timanttia, joten se on vähän ikävämpi systeemi. Periaatteessa mä voisin tehdä silleen, mä alkaisin mainata tällaisia systeemeitä, mutta kun en mä usko, että tälleenkään oikeastaan niin sen enempää loppujen lopuksi löytää mitään, mutta tosta mä saatiin nyt ainakin hiukan lisää tortseja, niin lähinnä mä ajattelin, että mä lähtisin tälleen mainamaan sen takia, koska mulla tortsit loppuu, mutta ei pidä paikkaansa. Kokeillaan sitä myyttiä, mitä te sanoitte, että aina graveli tai dirtin vierestä löytyy jotain, joten katsotaan miten käy. Tästä näin dirtit lähtee pois, no niin, tänne on kyllä niin korkealle, että siitä ei voi mitään enää löytyy varmaan, joten okei, myytti murrettu, mä en tiedä, että oli näin pieni juttu, mutta okei, ei ollut siinäkään mitään, melkein jopa mä sanoisin, että todennäköisempää löytää timantti olisi se, että mä lähtisin nyt vetää edestakas niinku siksakkia. Sen takia, koska sit kun mä vedän siksakkia, niin sitten kuitenkin kyllä nyt jollain chunkilla pakko olla timanttia. Aina yhdellä chunkilla yksi timantti vähintään ehkä, jos edes on. Mutta siis silleen, tiettäkö, että voi olla vaan huono tuuri, että jossain yhdellä suoralla ei oo, mutta sit niinku vieressä olisi vaikka kuin paljon. Niin me voitais kokeilla koht mennä jonnekin muualle. Sopiko, että meet ylös? En mä usko, että mä ylhäältä löydän yhtään timanttia, joten se on vähän turha sinne lähteä. Tosiaan tänään oli tarkoitus mainailu, reissu. Miten pääsee mukaan? Tosiaan jos liittyy minikonnaksi, niin sillä tavalla pääsee tänne messiin. Ja tosiaan ei pelata Java-versiolla, vaan pelataan Bedrock-versiolla kautta Windows 10 kautta Pocket Edition kautta, mikäli on virallinen nimi, niin sitä tosiaan. Punakiven lähellä on usein Timu. Toikin on joku myytti, mitä mä oon kuullut kai myös, mutta sekin on toisaalta siis, että kyllähän niin kuin sanotaan, että kuolinkin vieressä todennäköisesti voi olla Timu, jos mä nyt hakkaan tästä, niin onhan tässä näin tulee aika paljon näitä mahdollisuuksia, missä sitä voi olla, mutta se, että onko se niin kuin todennäköisempää kuin se, että sä vaan mainat jotenkin normaalisti, niin ei se ole mitenkään todennäköisempää. Tai normaalia todennäköisempää ainakaan. Siinä on timanttia! Nättiä! No niin! Vihdoin me löydettiin sitä! Kuinkas monta timanttia sä meille tarjoat? Ja hei, nyt otetaan tää meidän Fortune-piikki. Katsotaan, kuinka... Veikatkaa, onnistuuks mä ottaa tän Fortune-piikin kanssa nää kaikki timantit? Vai saadaanko me vaan osa timanteista? Tästä taitaa olla 8 timanttia, joten se on täydellistä. Täydellistä 8 timanttia! Yes, loistavaa! Laitetaan siihen hiukan valoa vielä, niin te näette vielä vähän paremmin. Mutta niin, saadaanko kaikki vai jääkö se vaan haaveeksi, että saatais tästä otettua. Mitä veikkaatte? Nyt saa heittää kommenttia. Kuimmat saadaanko kaikkia? GG, todellakin chattiin GG. Otetaan tästä. Yksi saatiin, toinen saatiin, kolmas saatiin, neljäs, viides, koot menee rikki, 7, 8, saatiin kaikki, yes! Nätti ja me saatiin 11 timanttia, eli me saatiin vähän enemmän kuin se normi, joten hyvä. Ei mennyt rikki, joka on loistava juttu, ja sitten ei muuta kuin jatketaan tänne päin ja katsotaan löydetäänkö lisää. Sain kaikki, joo, olitte oikeassa, tai ketkä sit olikin, 11 saatiin. Mutta toikin pikki kyllä menee kohta rikki. Mä voisin kokeilla sellaista, mä en tiedä onko mahdollista Bedrockissa, mutta mua kiinnostaisi tehdä silleen, että mä menisin tälleen, kattokas näin. Niin, pystyykö Bedrockissa, mä yritän pitää näitä koko ajan täällä näitä mun toolseja, mut sinne katoo vaan, niin noin. Pystyykö Bedrockissa tekee tälleen, että menee tosta noin, ja sit menee näin, ja sit menee tällä tavalla, ei näköjään, hetkinen, ei pysty. Eiks Bedrockissa pysty ryömimään ollenkaan? What? Tää on uutta, tää on erittäin uutta mulle. Siinä tapauksessa me voidaan kokeilla sellaista, että pystyykö Bedrockissa sitten tekee tällaista. Pystyykö Bedrockissa sitten ryömimään tällä tavalla edes, katsotaan. Katsotaan mitä käy, pystyy, loistavaa, sitähän me, jos, joo, tää on täydellistä, täällä on vielä tää vanha systeemi, aivan loistavaa, siis hei, Bedrock-pelaajat, nyt tässä teille pro-tippi, tällä tavalla pääsette menee meinasinpä tässä suoraan tonne noin. Tällä tavalla pääsette menee ihan sairaan monta blokkia kerrallaan. Suosittelen erittäin paljon kaikille, jotka on Bedrockia pelaa. Niin nyt me mennään kuulkaa sellaista vauhtia ja löydetään vaikka ja kuinka paljon juttuja. Eli lähetään uudestaan tästä näin ja katsotaan miten käy. Oli lähellä, että toivottavasti tehty jotain vähän hassua, mutta ei sentään tehty. Joten tosta noin lähetään ja ollaan silleen, että otetaan toinen messi ja otetaan toi
tosta noin, ja sit ollaan silleen titri. Sit mennään, mä en tiedä, jopa musta tuntuu, että tää on liian pelottavan nopeeta, mutta ei saa, että me päästään kuitenkin menemään tällä tavalla nyt. Ja tosiaan, jos pelaa Bedrockissa, niin tässä on sulle vinkki, mitä kannattaa hyödyntää. Tällä tavalla me päästään nimittäin menee, paljon enemmän blokkeja kerrallaan kuin tuolla normaalilla tyylillä. Tässä pystyy nimittäin vetää koko ajan niin kuin näköjään melkein insta-mainausta. Mä en tiedä, mitä varten tää on mukaan nopeampaa tai itse mainaaminen tässä näin. Mutta joka tapauksessa tällä tavalla pystyy menemään paljon nopeampaa. Ja nyt katsotaan, jos päästäis vaikka jopa jonnekin päin. Katsotaan, minne päin me päästään, tänne päin. Ei, come on, älkää nyt tulko kaikki eteen. Mun on pakko kiertää noi gravelit nyt tässä kohtaa, koska muuten ne tulee mun niskaan, mutta sairaan nopea. No on siis, ja tää on ihan hullu. Siis jos mä vaihdan suuntaan, niin silloin se ei mene nopeasti, mutta jos mä menen samaan suuntaan, niin jostain syystä se menee ihan sairaan nopeasti. Ja tällä tavalla me päästään katsomaan niinku monta blokkia läpi samaan aikaan, joka on täydellistä. Ja siis syy mitä varten tää on ei toi toimi, oo toiminut ja mulla on Bedrocki. Siis tosiaan trapdoorin kanssa ei pääse, mutta uimalla pääset. Me uimalla tälleen. Siis itse asiassa mun Timothy tutorialihan on just tää, joten sehän itse asiassa sehän tarkoittaa sitä, että se koko Timothy tutorialihan toimii Bedrockille. Jos et ole nähnyt sitä, niin mä voin näyttää sen, tai kannattaa käydä katsomassa mun kanavalta se, koska siinä kerrotaan ehkä vähän selkeämmin, miten toi homma toimii, mutta silti täältä ei löydy yhtään timanttia. Nyt come on, timantit, tulkaa tänne näin. Tulkaa tänne näin. Mun loppu muuten kohta taas soidot, joten otetaan tosta lisää niitä. Ja kattokaa, kun mä uin! Wiii! Nätti. Joten jatketaan matkaa. Loistavaa. Löydettiin, en mä tiedä onko tää bugi vai onko tää ominaisuus, mutta joka tapauksessa saadaan ihan sairaan nopeasti. Meillä menee kohta pikki rikki tän takia, ihan oikeesti. Mikä juttu? Siis tosiaan, jos me nähdään itsemme, nähdäänkö me itsemme? Hello, hetkinen, miksi mä näen itteni? What? Hetkinen, eiku joo, varmaan mä luulen, että itseasiassa joo. Tää on itseasiassa sama juttu, mitä on tossa noin Javassa, että todellisuudessa näyttää siltä kai, että se ui näkee, vitsit, onpa sekavan näköistä. Hetkonen, lähdenkö mä takaspäin? Joo, mä lähdin takaspäin. Mä ajattelin hetken aikaa, että onko joku muukin alkanut tekemään tällaista, mutta joo. Kuolin melkein sun takia. Voi ei, ikävä kuulla. Ei kannata mun takia mennä ja kuolla. Meinaisitko säkin hypätä laavaa vai mikä juttu? Miksi te puhutte Bedrockista? Tää on Bedrock-versio tosiaan, sitä varten me puhutaan Bedrockista. Tää Minecraft-versio, Bedrock, Windows 10, Pocket Edition, mikäli ja monta nimeä, rakkaalla lapsella on monta nimeä, jos olette kuullut sellaista sanotaan. Katsotaan, näkyykö siellä mitään? Ei näy, okei, siinä jatketaan tänne päin. Ja silti ei timanttia löydy, vaikka päästiin käyttämään tällaista hyvää juttua. Askeleet kuuluu vaikka uit, kuuluu vai? En mä tiedä, mä luulen, että se on vaan toi mainausääni, mitä mulla kuuluu ainakin. Mut en oo varma, kuunnellaan. Eikö joo, kuuluu. Oot oikeassa, mut toisaalta siis niin todellisuudessa, eikö niin, mä en tiedä kummas asennossa mä nyt olisin todellisuudessa, mutta joka tapauksessa silti ei timanttia kyllä nyt löydy. Oi, kannattaa muuten olla sit jotain blokkeja silleen valmiina, et sit kun tuolta tulee tollanen laavavyöry, niin sit pystyy sen blokkaamaan helposti, koska muuten voi käydä vähän heikosti. Joten tosta mennään ja toivottavasti me saadaan nyt kierrettyä se laavalampi. Tosta noin mennään eteenpäin, kyllä saatiin kierrettyä, loistavaa. Ja katsotaan nyt, please, anna mulle jotain. Ei löydy, laavaa löytyy, no jep. Se on ainut mitä löytyy. Siis kohta mulla on molemmat pikit ihan rikki ja mä en muuten edes niinku, musta tuntuu että mulla ehtii kulumaan tää ennen kuin mä löydetään yhtään. Tai siis musta tuntuu että mulle ehtii kulumaan tää loppuun asti ennen kuin ollaan päästy koko paikka läpi. Käydäs kurkkaa täällä nytten, koska täällä vois olla timanttia. Mut ei täälläkään kyllä oo timanttia yhtään, joten ei sitten. Sit tosiaan, nyt mä voin näyttää teille miten se toimii se systeemi, miten pääsee tohon noin uimiseen. Niin se on silleen, että sun pitää tehdä yksi alaspäin toi juttu. Ja sen jälkeen laittaa toi vesi ja sit vaan mennä ja uida oikeaan suuntaan. Ja uii, sit mennään ja katsotaan miten toimii. Kultaa on joo, mutta sitä ei tarvita nyt tässä sarjassa mihinkään. Enkä tiedä tarviiko missään muussakaan, mutta katsotaan nyt, että mennään tästä näin, pikkuhiljaa. Joo, pitää varoa tosiaan kaikki mahdollisia hulluja juttuja, mitä tässä voi tapahtua, mutta muuten toivon. Sä tapoit mut, miten niin tapoin? Mä en tiedä mitä mä tein sulle, mutta ei ollut tarkoitus ainakaan tappaa sua millään tavalla.
Tässä voisi mennä varmaan vieläkin vähän nopeampaa. Jos mulla olisi tota noin niin... Jos mulla olisi tota noin niin... Toi fire resistance, niin mä voisin mennä täysillä tässä näin vaan. Mut kun mulla ei oo, niin en mä sit mene. En mä sit viitti mennä. Katsotaan sitten tollanen. Okei, timantti! Yes! No niin! Alkaa sitä timanttia, pikkuhiljaa löytyy. Kuinka monta timanttia tässä on ja kuinka monta me pystytään keräämään ennen kuin tota, niin käy silleen, että tota, niin meillä loppuu taas durability. Mä hakkasin tästä vahingossa muutama ilma Fortuneen, mutta joka tapauksessa Fortune pikki käyttöön tässä lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tossa olisi ollut 7, tässä on 8. Oliks tässä niinku 8 vai 9 jopa noita? Musta tuntuu, että tossa oli 9. Nyt mulla on 21 näitä. No niin! Mä sanoin, että meillä tulee suunnilleen olemaan se, mitä liian mä sanoinkin. En mä enää muista, mutta lupasin kuitenkin, että lähemmäs totana, niin, jotain numeroa. Niin, tota... Up, no niin, come on. Mikä juttu? Nyt saat leijut jotenkin hassusti. No mitä sulla kävi? No, yes, mahtavaa. Sanoin että tota niin parikymmentä mä veikkaan tai sanoinko mä 40 oli se mitä mä veikkasin, niin tota nyt ollaan lähellä jo. Lähellä jo sitä lukua, joten ei, come on, nyt vesi. Ota se vesi pois. Miksi se ota sitä pois? Noin. Okei, okay. Jatkuu. Sulla on 10 minuuttia aikaa. Jep, 40 jos saadaan, niin se olisi kova. Kova suoritus ja sanotaanko, että lähelle menee, saadaanko 40. Stäkki on hankala, siis pari tollaista paikkaa vaan kun löytää, niin joo, voi onnistua, mutta se just, että sitten pitää löytää ne paikat. Ja katsotaan, nyt on ihan pimeätä, nyt on todella pimeätä, katsotaan, näkyisikö täällä jossain timanttia, ei näy, okei, siinä tapauksessa. Tuolla on timantti. Yes, nätti. Kattokaa. Tosta mä laitan tolla tavalla. Sitten noin. Hetkone. Ei tää pysty laittaa noin. Joo. Hetkone. Miten tää toimii tää systeemi? Tää systeemi ei nyt toiminut. Voi elämä. No. Vitsit. Okei. Okay. Eikä toi tyyppi mennyt mainaamaan oikeastaan mun timantteja, koska se ei ois kauhean kiva juttu, jos se niin teki. Vähän näyttäisi, että se teki niin. Eikä se nyt oikeesti tehnyt silleen. Hei, come on. Heitäs nyt mulle ne timantit, mitä sä sait siitä. Tosi törkeetä. Kiva, kun nää tyypit vaan seuraamaan ja tulee varastaa mun timantteja. Oi elämä. Vesi pois. Noni, missä se timantit on? Missä ne timantit on vai heitit sen ne pois? Heitti. He, onks sul niitä timantteja? Aha. Okei. Noni. Ei. Okei. Okay. Tän takia mä en tiedä miksi ihmiset niinku seuraa mua. Ai nyt se heittää ne mun. Heitä se sitten. Yksi tai kaksi mä luulen että siinä oli. Mulla olisi ollut Fort... Aha, niin joo, okei. Okei. Musta tuntuu että tosta tuli kyllä enemmän mitä siinä oikeesti oli, mutta... Mutta ei kai siinä. Otetaan nyt kaikki mitä siitä tarjotaan. Nyt se heitti mulle pikinkin. Kiitos tästä pikistä. Se on ihan kiva. Kiva systeemi. Niin saadaan se ja heitetään tosta nyt pois. Noi! Ja sen jälkeen jatketaan. Jatketaan matkaa. Tuota nyt tänne päin. Ja katsotaan, saat myös sen pikin. Erittäin suuri kiitos kuvaajalle, että antoi sen. Ilkeätä. Ei se ollut ilkeätä sittenkään. Sittenkin se oli todella kiltti tyyppi. Mä jo luulin, että se on ilkeä, mutta ei. Kuvaaja ei ole ilkeä. Kuvaaja on kiltti tyyppi. Mutta joo, nyt kun mulla on toi Fortune 3, niin nythän mulla olisi ollut mahdollisuus kerätä vaikka ja mitä. Tai saada paljon enemmän näitä juttuja aikaiseksi, mutta katsotaan, otetaan tosta nyt nää vielä. Katsotaan, kuinka paljon me saadaan siitä. Saatiin 30, sen jälkeen otetaan vielä 1, 2, 3, 4. Ja mut mä en laske nyt, sanotaan, että 10 tosta vähemmän, niin, tota, niin sit me ollaan ehkä oikeilla jäljillä, mitä niinku me ollaan onnistuttu keräämään. Ja, tai jos noit nyt ei laskettu mitään, niin sittenhän se on niinku 20, mitä me ollaan nyt kerätty, joten tota, niin siinä mielessä en tiedä miten se lasketaan, mutta kyllä mä laskisin ainakin se yhden, mikä mun olisi pitänyt ottaa siitä, minkä mä näin, ja en mä tiedä kuinka siinä itse asiassa oli, mutta joka tapauksessa jatketaan me matkaa tänne päin, ja katsotaan mitä muuta löytyy. Vai löytyykö yhtään mitään enää? Ei tuolta päin ainakaan. Täältä päin, ei vitsi nyt taas, graveli hei, älä jätä, noin kiitos, mahtavaa, noin, loistavaa, sit jatketaan, tänne päin, tuolla tavalla, hyvä. Ootko kattonut Sovasti-versio mistä, timantitutorialissa vai, se ei auta ikävä kyllä ainakaan tässä versiossa, joten, oon mä sen nähnyt ja kyllä mä sen tiedän ja tota niin, mut mä en oikein tiedä, onks nyt loppujen lopuksi silti mitenkään niin spessusysteemi. Se toimii ehkä alkuhetken aikaa, kun siellä on vielä luolastoja, mitä ei oo käyty, mut sit kun siinä on luolastoja käyty niinku aika paljon, niin sit se on vähän alkaa menettää tehoaan, sanotaanko näin. Toisaalta en mä tiedä tarviiko sitä sit enempää timantteja sit siinä kohtaa enää, kun on käynyt
käynyt niin paljon luolastoja, toki aina voi mennä kauemmas mainaamaan, mutta silti. Silti. Katsotaan, tuleeko täältä vielä timantteja, please. Timantteja jostain ei ainakaan vielä. Hei, tässä nyt tuolta noin itsellemme 1, 2, 3, 4, itse asiassa 5 tollasta. Joka jälkeen me saadaan tästä 20, ja sit me saadaan tuossa noin tolla tavalla, ja tolleen noin, niin saadaan vähän enemmän juttuja tehtyä, ja otetaan tosta vielä noin. Niin nyt meillä on taas aika paljon systeemeitä, mitä voidaan käyttää. Käyttää juttu. Mitä striimaat maanantaina? Mä en tiedä vielä mitä tulee maanantaina, mutta nyt tulee tosiaan tätä ja maanantai on sitten maanantai ja se selvii sitten maanantaina. Onks maanantaina muuten, tai onks ensi viikko sitten jo viimeinen viikko mitä mä striimaan? Melkein voi olla, mutta sit tosiaan palataan kyllä takaisin ja varmaan tulee muutama satunnainen striimi, joten ei hätää. Tuu tänne, missä on. En mä nyt. Mä uskon, että siellä on ehkä timanttia, mutta silti. Silti, kun mulla on nyt menossa täällä näin oma tällainen testijuoksu, niin se oli niinku pointti, että mun olisi pitänyt yksin vähän niinku tätä vetää, mutta sanotaanko, että ihan hyvä, että oli muutama kaveri messissä, kun mulla puuttu niin paljon tavaroita puuttu. Hei, tästä on nyt taas roskaa, tolla tavalla. Noin, hyvä. Ja jatketaan tänne päin, katsotaan, saanko mä jotain, en, okei. Okay. Siinä olisi lapisia, täällä on tällainen paikka, mennään nyt katsomaan mitä täältä sit löytyy, löytyisikö täältä vielä, täällä voisi olla timanttia, joten mennään katsomaan löytyykö timanttia, mitä veikkaatte, löytyykö vielä timantteja, joo, eri kuvaa tosiaan kyseessä, joten ei hätää. Tää näyttää sellaiselta paikalta, missä voisi olla vaikka ja mitä, joten käydään nyt tää paikka läpi kunnolla ja toivotaan, että löydetään tosiaan yksi tai kaksi timanttia vielä tästä näin. Eli heitetään tosta noin mennä tolla tavalla ja katsotaan, täällä ei ole mitään. Ja entäs täällä päin? Mä en tiedä, musta tuntuu, että täällä ei chompeja ja tollasia ole paljon yhtään, vaikka meillä on kuitenkin hard modissa, mikä on tosi jännä, että niinku, et pitäis kuitenkin olla, kun on kuitenkin hardi kyseessä, mutta ehkä sitten. Joku oli veksille. Tää, onks täällä joku raidi menossa tuolla noitten tukikohdassa, mutta siis tuolla kuitenkin. Meidän kotona, mä luulen, että siellä on menossa joku raidi. Ehkä sitten. Onks tuolla jotain? Toi näyttäisi, että tuolla voisi olla jotain, mutta sitten taas ei täällä kyllä oo mitään. Joo, ei täällä ollut yhtään mitään. Joten sitten jatketaan. Ollaanko jatkoilla täällä? Joo, ollaan, voidaan olla. Ja ollaan todennäköisesti. Voidaan katsoa, että mitä keksitään. Katsotaan nyt, heitetään toinen tuohon ja jatketaan tänne päin ja toivotaan nyt, että täältä ilmaantuisi meille nyt muutamat timantit, koska luulisi nyt, että täältä pitäisi löytää timantteja. Meillä on enää hetki aikaa. Toisaalta me aloitettiin vähän myöhässä, niin varmaan lopetetaankin ihan vähän myöhässä, mutta ei nyt mitään supermyöhässä silti lopeteta. Ei tästä tonne tolleen, niin saadaan nämä kaikki tästä näin klearattua, eli siis tyhjennettyä, ja katsotaan tonne päin. Mennään vihdoin pääsi Discordiin, mahtavaa Joona, mahtavaa. Loistavaa. Katsotaan, onko täällä jotain, ei näy mitään, joten me jatketaan sitten tänne suuntaan. Vitsi, kun täällä on kyllä paljon noita vesiä, mutta totta kai on, koska se kuitenkin on sellainen juttu, mitä on osa peliä, niin se on ihan ymmärrettävää. Katsotaan, eikö täällä oikeasti ollut yhtään? Vieläkin tää jatkuu. Joten katsotaan, että löytyykö täältä. Tunnin myöhässä. Sanoinko mä, että aloitettiin tunnin myöhässä? Mä sanoin, että hetken myöhässä, tai tarkoitin ainakin, että aloitettiin tää tunti myöhässä. Ehkä se oli se, mitä mä sanoin, että aloitettiin tunti myöhässä. Totta, tunti myöhässä. Se on eri asia kuin myöhässä tunnin, tai silleen, mut joo. Ymmärrätte varmaan, mitä tarkoitin kuitenkin. Aloitettiin keräämään tunti. Mitä sä selität? Joku kommentoi siellä niin, että aloitinko mä muka tunnin myöhässä, niin mä selitän, että en mä aloittanut tunnin myöhässä, vaan aloitin tän tunnin myöhässä. Sitä mä selitän. En sanonut. En mä tiedä kuka sanoi mitä. Mutta joka tapauksessa me mennään nyt vielä täältä näin, tänne näin. Ja tosiaan siis jatkoilla sitten varmaan tavoite on vaan löytää kotiin. Se on se meidän varmaan päätavoite, joten katsotaan miten tulee käymään. Ja katsotaan nyt, please, anna mulle vielä muutama timantti tässä näin, mulla olisi pari minuuttia aikaa tässä nytten kerätä niitä. Ja löydetäänkö yhtään, niin se on arvoitus, mikä ratkeaa todennäköisesti pari minuutin sisällä. Koska muutenhan se on tosi hassu. Hää? Tosi moni kysynyt, mitä? Eiks kukaan ymmärtänyt?
Tää on tunnin setti, mitä me kuvataan, ja tosiaan mä aloitin tän vähän myöhässä, tän mainaamisen, jolloin silloin mä aloitin tän tunnin niinku myöhässä. Okei, ei takerruta nyt siihen. Ketkä pääsee jatkoille? Discokonnat tosiaan pääsee jatkoille ja siitä ylöspäin. Eli konnat pääsee ja Discordissa tosiaan jatkot pidetään. Siellä tosiaan höpötellään ja itse asiassa siellä on nykyään aika usein mulla myös striimi päällä, kun Discordissa pystyy striimaamaan. Niin siellä tosiaan pystyy sitten katsomaan vielä jutella mun kanssa ja samalla katsoa vielä lisää tosiaan Minecraftia. Että jos tosiaan haluaa nähdä lisää striimejä niin kuin halpaan hintaan, niin tosiaan 5€ kuukaudessa niin käytännössä pääsee niin kuin tuplasti enemmän näkee striimejä. Ei ihan tuplasti, koska mä en tosiaan ihan joka kerta striimaa. Riippuu vähän mitä pelataan. Yleensä silloin, jos mä en striimaa, niin me pelataan silloin jotain sellaista, missä mä en halua, että näette, missä mä oon tai muuta tällaista. Niin tällaista pientä. Maksullisia striimejä. No periaatteessa ne on maksullisia striimejä. Sama kuin mä voisin YouTubeen striimata itseänsä. Siis mä pystyisin YouTubeen striimaamaan silleen, että striimaan vain jäsenille. Mutta niin mä en oo kokenut, että siinä on mitään järkeä, kun mä voin vaan suoraan Discordissa sit striimata silleen, että te pääsette myös peliin mukaan ja tälleen. Niin se on ihan ok. Joten joo. Ymmärsin joo, mutta mitä enemmän selität sitä enemmän hämmentynyt. Jep, okei. Hyvä. Ehkä mä en sit selitä yhtään enempää. Jos joku ei ymmärtänyt vielä, niin kysykää sieltä chatista, chatti selittää. Pistäkää joku viisas tyyppi, ketä osaa selittää hyvin. Mä en oo koskaan ollut hyvä selittämään mitä juttuja. Aina kun mä selitän jotain, niin kaikki hämmentyy vaan enemmän. Niin jos siellä on joku, ketä osaa selittää paremmin, niin pistäkää sinne nyt selkeästi silleen, että Slinkon tarkoitti, että... Ja mä voisin lukea se ääneen ja olla silleen, että just näin, tätä mä tarkoitin. Tai jotain sellaista. No niin, päästetään siitä aiheesta jo. Sekin on toinen, mitä mä teen tosi paljon. Mä takerun samaan aiheeseen ihan liian pitkäksi aikaa. Aivan liian pitkäksi aikaa. Toisaalta jos siellä on ihmiset, jotka kysyy, että mitä, ja siellä mä en ole lukenut mitään muita viestejä tai kysymyksiä, niin sitten mä jatkan samaa aihetta. En osaa selittää. No sit ei tarvi. Se on kato, jos chatti jatkaa sitä aihetta, niin sit mäkin jatkan. Come on, yhdet timantit nyt! Okei, mä tiedän, että nyt on mennyt kohta yliaikaa, joten me tullaan lopettaa vaikka sanotaanko, että vedetään tästä näin vielä. Sanokaa kuinka monta tällaista mennään. Mennään tästä näin nyt, tuolla näkyy vasemmassa yläkulmassa tosi pienellä. Siellä näkyy toi itse asiassa mennään tonne päin. Toi kasvaa nyt toi Zeta, niin mennään siihen, että Zeta on 1000. 1000 Zeta, niin siihen asti mennään. Eli mennään vielä parisata blokkiin, mutta tää menee niin nopeasti, että ei ole ongelmaa siinä. Eli tästä näin, nyt me ollaan jo 850 blokkia, sen jälkeen tästä näin 900 blokkia tuolla tavalla. Sitten katsotaan, ei tää on vielä 900 blokkia, kohtaan 900 blokkia, nyt on 860 blokkia. Sen jälkeen jatketaan. Ei blokkia, vaan siis niinku X tai Zeta. Siinä menee kuvaaja vieressä, voi elämä. Okei, nyt me ollaan 890, sen jälkeen katsotaan, jatketaan. Nyt me ollaan 900, jatketaan. 900 tasan, nyt jatketaan tänne päin. Katsotaan, mä ymmärrän, hyvä, mahtavaa. 900 tasan ja sit se tulee tuolta näin, ei vitsit. Älä tuu kiusaamaan mua. 900 tasa. 930. Ei oo todellista nyt. Hei. 950 on kohta täynnä. Nytten. Jos täältä löytyy vielä jotain pientä. Katsotaan. Viimeinen paikka, mitä me käydään läpinäköinen, on tällainen. Tällainen paikka. Ja katsotaan, onks täällä mitään. Onks täällä yhtään mitään. Onko täällä yhtään mitään. Ei olla vielä 1000 kylläkään. Joten mennään sit tonne päin. Ja sitten kohta ollaan tuhannessa. Ja katsotaan, muuta loppuu akku. Voi ei, ikävä kun jos akku loppuu. Hei, akku ei saa nyt loppua. Nyt ei saa akku loppua tässä kohtaa. Nyt ollaan niin lähellä maalia tai silleen. Nyt jos loppuu akku, niin se ei oiskaan kiva. Täällä on Timotti! Yes. Loistavaa työtä. Aivan täydellistä. Näin. Laitetaan tohon noin tolla tavalla nytten. Ja katsotaan, onks tuolla alla vielä blokkeja. Ei, hyvä. Laitetaan tosta noin, katsotaan. Älä nytten mainaa niitä vaan silleen, että ne tippuis laavaan, koska se ei oiskaan kiva juttu. Tosta otetaan noin, ja sit katsotaan, siinä on kolme. Kolme blokkia! 1, 2, 3!
yhteensä tosiaan nytten ei päästy koskaan sinne tuhanteen asti. No voidaan me kokeilla mennä sinne tuhanteen asti. Täältä voisi päästä nimittäin tuhanteen asti. Ottakaa, nyt veikatkaa tosiaan sitä lopullista tulosta. Kuinka paljon meillä on nytten mainattuna timantteja? Nytten heittäkää veikkauksia chattiin. Nyt on oivallinen aika heittää veikkauksia. Tässä ei päästy ihan tuhanteen asti. 997. Kuinka monta timanttia yhteensä nytten? Heittäkää veikkauksia. 27 veikkaa joku. Sitten se tulee 1000. Mä veikkaan, että ei ole ihan 1000 kyllä. 12. Katsotaan, mennään sitten tästä näin silleen. Me ollaan siinä tuhannessa, mitä mä lupasin teille, että tuhanteen asti mennään. Joten tosta noin. Ei löytynyt enää tuhannesta mitään, joten voi voi. Voi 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 voi. Mutta joka tapauksessa tosiaan, katsotaan nytten. Sieltä tuli tosi paljon veikkauksia. Katsotaan, mikä oikein vastaus. Oikein vastaus on 49. Ja ensimmäinen, ketä sanoi 49, voittaa itselleen selän taputuksen itseltään. Ja oikea vastaus ensimmäisenä sanoi... Karla Juutilainen. Onneksi olkoon, olet voittanut selän taputuksen itsellesi, itseltäsi. Ja tosiaan, jos high five haluaa myös antaa selän taputuksen, ja Maiju Siikanen, ja katsotaan, kuka vielä. Siellä oli joku vielä. OK voi antaa vielä itselle myös taputuksen, koska te kuitenkin sanoitte todennäköisesti ennen kuin mä kerroin toi, ja Sami sama juttu sulle myös. Ja joo, ei kai siinä. Löydettiin 49, eli melkein 50, eli yllättävän hyvin, siis silleen, niin kuin, että alku oli, että ensimmäinen puoli tuntia löydettiin 4, toinen puoli tuntia löydettiin 50 lähemmäs, eli yli 40, no, tasan 50, tasan 51, tasan 52, yes, niin siis 50 puolessa tunnissa, sehän on tosi hyvin, joten hyvä. Mutta joo, tosiaan, jatketaan jatkoilla, mä yritän löytää kotiin, ja eikä mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään sitten taas ensi viikolla, hyvät viikonloput taas kaikille, paitsi jotain niin teillä nykyään viikonloppu on tosi hassu käsite taas, koska teillä on todennäköisesti kesälomaa, joten hyvää kesälomaa kaikille, tai toivottavasti on kivat kesälomat, jene, ja joo, ei mulla muuta, se on moikka. Ei kun niin joo. Hei! En lähtenytkään minnekään Vilskua siellä pelastamassa tilanteen. Tosiaan, kiitos myös. Tosiaan, erittäin suuri kiitos kaikille King Konnille. King Konniahan tällä hetkellä on James, Vedehorn, Revilhotto, Superhamster, Mystery Masteri, Skatin, Ana Y, Retsam, Iretysym ja Ilmari 777. Kiitos teille kaikille. Onko teitä jo 7 vai 8 jopa? 8. Kiitos teille 8, että olette tosiaan King Konni ja Ilmari viimeisimpänä liittynyt. Ja joo. Eikä siinä, kiva skini, jep, joo, tää bukaa tää skini juttu, mä en tiedä kenen skini, tää on tyyliin Pupen skini tai joku sellainen. Mut joo, monta timanttia löydit, mä löysin 49 tai nyt mulla on jo 54, joten joo, pikkuhiljaa koko ajan kasvaa, kun toi tyyppi tossa heittelee näitä timantteja, mut 49 oli sellainen, mitä mä suunnilleen löysin itse, ehkä miinus 10 siitä, niin joo, okei, hirveästi hepätystä ja mä en vieläkään saanut lopetettua, eikä siinä. Me tullaan näkemään seuraavissa videoissa, ensi viikolla jatketaan taas Minecraftia, joku päivä ainakin, ja joo. Joo, ei mulla muuta, se on moikka.